Kiitos, hyvä. Sopi noin. We're on our way to watch Murhahangassa Murder in Hangzhou screening for the TV series. We're celebrating that and watching a few episodes. Let's go. What was like your role in this series? Cindy is this girl living in the small city of Hong Kong. Or it seems small because everybody knows everybody's business apparently, and I'm the one who knows everybody's business. Cindy, I mean, not me. Like in real life? No. Kiitän koko ryhmää ja myös meidän upeita näyttelijöitä. Tästä tulee älyttömän hieno sarja, tai on tullut jo hieno sarja, tulee hitti. Vain pieniä pätkiä nähnyt 4:lla, missä kuuluu muun muassa upeasti sovitettu ja laulettu Satumaa-tango. Se on todella hieno. Mutta Suvi ja Aleksi. Ja missä on kuvaryhmä? Tänään on tosi minimalistinen. Mä jatkan suoraan lennosta näin. Siis René Böök, jonka kaikki tunnette, teki meillä hienon roolin Sininä. Niin sitten hän kaappasimme René Böökin lopputekstibiisiä laulamaan. Antti Lehtisen hieno sovitus Satumaasta, legendaarisesta Satumaa-tangosta, ja siellä Reneen ääni, ja kuullaan se Reneen ääni siinä alkutunnarissakin. Tervetuloa kaikki, mun mielestä tosi ihanaa et nähdä teitä. Mä toivon myös, että teillä on tosi mukavaa nähdä toisianne pitkästä aikaa. Tehdä tätä, kiitos tästä kokemuksesta, kannan tätä ainakin itse elämäni. Eli minun vieressä on tilaa. Mulla ihan, siis no problem. René is the best. René is the best. Millään tavalla vaikutanut kykyyn tehdä töitä. Onko sulla suhde Kaijuksen vaimon kanssa? Kaikki muut hankolaiset miehet haluaisi mua paitsi sinä. Näin on. And I need to do an attitude check every now and then. Everybody should. It's healthy. The way you treat others is really showing the real you. And if you treat others like crap, there's more than one type of crap inside of you. So everybody deserves to be treated respectfully, at least from the jump.